Hei Sirpa, tosi kivaa nähdä sinut täällä. Ja kertoisitko ensin jotain itsestäsi, missä ja milloin olet syntynyt, mistä tulet ja millainen perhe sinulla on? Joo, hei kaikille ja kiitos vielä kutsusta tähän hienoon tilaisuuteen ja upeaan miljööseen. Joo, olen tosissaan Sirpa Kyyrönen. Itse kotoisin Hämeenkyröstä tuolta Tampereen yläpuolelta, mutta viimeiset 15 vuotta rapiat asunut Helsingissä opiskeluajoista lähtien. Tällä hetkellä siellä asun perheeni kanssa. Mulla on 4 lasta syntynyt tässä 13 vuoden aikana ja ehkä näitä teemoja käsitellyt runotuotannossakin, mutta on ilmestynyt 2 kirjaa tähän mennessä, Naispatsaita ja Lempeät tukaanit Otavalta, ja seuraava ilmestyy tuossa elokuun loppupuolella. Mitä muuta pyysit kertomaan? Joo, no itse asiassa olisin kysynyt tällaista, että oletko sinä koko päivä toiminen runoilija, ja jos olet, niin miten ihmeessä sellainen voi kannattaa? No, ihminenhän tulee aika vähällä toimeen, että sikäli mitä kukin itse kannattaa ja mitä haluaa tulla, tai miten haluaa tulla kannatelluksi. Olen itse asiassa täyspäiväinen kirjailija, runoilija, kyllä. Mun runoilijuus on aika paljon muutakin kuin kirjoittamista. On toiminut runoyhdistys Nihilinteritissä, valtakunnan kirjailija, runoilijayhdistys, mutta toimii Helsingissä. Tällä hetkellä toimii myös osuuskunta Poesiassa. Poesia on tämmöinen yhteisöllinen kustantamo. Siellä järjestetään tämmöisiä pop-up runokauppoja. Nyt elokuussa muun muassa runokuun aikaan Helsingissä ja Oulussa Muusajuhlilla kokoamme yhteen kaikkien kustantajien runoteoksia. Ja ikään kuin kun tämmöistä pienistä palasista sitä leipäänsä kokoaa, niin kyllä se runoilijuus sitten kannattaa. Sitten tällainen kiinnostaa itseä, jolla tulee ehkä semmoinen idea kerran puolessa vuodessa, niin kumman sä teet ensin, istuksä tekemään sitä runoa vai tuleeko sulle ensin se idea? Niin, no itse asiassa runoilijan työ, kirjailijan työ, no varsinkin runoilijan työ on oikeastaan vasta siinä kokoelman rakennusvaiheessa sellaista istumista, ja siinä vaiheessa kun käsikirjoitusta hinkataan ja kirjoitetaan uudelleen ja uudelleen, että ikään kuin sitä ennen se on itse asiassa paljon muuta kuin ihan raakaa kirjoitustyötä, että ikään kuin pitää eksyä niiden aiheiden ja teemojen ja anekdoottien äärelle, jotka sitten lähtee kehimään sitä runoa ja luonnosvaihetta, mutta pitää ruokkia itseään sellaisella materiaalia, mikä rupeaa syyhyttämään ja kutiamaan ihon alla ja ikään kuin niin pitkään, että se joko pitää kirjoittaa ulos tai sitten se haluaa sieltä helpommin tulla rapsutellen, mutta hyvinkin monilla hyvinkin monilla keinoin voi saada itsensä luovaan tilaan. Jos ei muuta, niin kannattaa mennä 3 päiväksi metsään yksin. Joo. Kertoisitko nyt seuraavaksi sinun tuotannosta ja mitä sä oot kirjoittanut ja mitä sulla on nyt työn alla ja tällaista, niin mä menen tuonne takaisin istumaan ja jätän sun tähän. Kiitoksia. Pahan pistit. Ehkä semmoinen ammattitauti, että vaikea puhua omasta tuotannosta, mutta esikoisteokseni Naispatsaita oli ehkä esikoisrunokokoelmien tapaan vähän sellainen sen asti sen kirjoitustyön summa. Ensimmäisissä teoksissa usein ikään kuin esitellään sitä asiaa, mitä on siihen asti tehty ja yritetään esitellä se mahdollisimman hyvin. Naispatsaita käsitteli hyvinkin jotenkin patologisoiden erilaisia naisen elämään kuuluvia muodonmuutoksia ja normaalitiloja ja häiriötiloja ja sairauksia ja kipuja ja unelmia. Lempeät tukaanit, josta tänäänkin luen, tämän näköinen kirja, ehkä siitä naispatsaista enemmän luonnon ympäristön näkökulmasta lähti
lähti käsittelemään edelleen siinä tuota erilaisia naisen ääniä, eri ikäisten naisten ääniä ehkä haen ja olen hakenut ja haen edelleen ja erilaisissa tilanteissa erilaisia havaintoja ja kokemuksia. Itse pidän Lempeitä tukaneja ennen kaikkea rakkausrunokokoelmana, mutta te saatte tietysti itse sen päättää. Mä oon aina kiinnostanut hyvin paljon ikään kuin kielen materiaalisuus ja rytmi. Ja ylipäätään runoudessa mua jotenkin kiinnostaa ihan loputtomasti se äänen ja hiljaisuuden vuoropuhelu, että ikään kuin runossa tapahtuu aina jotain paljon siellä, missä on ikään kuin taukoja ja katkeamisia. Ja tykkään ihan muodon tasolla, kirjan sivuilla olevan muodon tasolla, ikään kuin hakea sitä hiljaisuuden ja tauon paikkaa erilaisilla välikkeillä ja loikilla ja hypyillä. No, Ilmajuuret, uusin kokoelmani, jota olen kirjoittanut oikeastaan tässä viimeiset 4 vuotta kotiäidin ja näiden runoyhdistyshommien ohessa, joka nyt elokuussa sitten tulee painosta ulos, niin siinä ehkä mulla nyt on jonkinlainen ekohuoli aika vahvasti taustalla. Mitähän siitä osaisi sanoa? Ehkä joku sellainen syyllisyyden paikka tai vanhemmuushan on ilon ja surun ja syyllisyyden ja ennen kaikkea uudestaan ilon, mutta vuorottelua ja tosi sellainen rytmikäs ammatti tai työ, kun sitä olen ikään kuin työnä tehnyt. Ja, niin, nyt jotenkin eksyin nyt tähän hirveän vahvasti tähän äitiyteen ja syyllisyyteen, mutta ehkä ihminen kerta kaikkiaan vaan ainut elämänmuoto, joka ei ikään kuin rajojen tullessa vastaan lakkaa lisääntymästä. Ja jotenkin sellaisessa jatkuvassa väestöräjähdyskeskuksessa, kun olen ikään kuin viimeiset vuodet viettänyt, niin ehkä tätä problematiikkaa olen sitten ikään kuin halunnut käsitellä ja tutkia. mutta tosissaan tänään ymmärtääkseni luontoteeman ympärillä liikutaan, niin seuraavaksi aion lukea tähän tematiikkaan tiiviisti tai vähän väljemmin sopivia runoja. Toivon, että jos jotain kysymyksiä herää, niin ihan reippaasti nouskaa pystyyn, että huomaan, että haluatte jotain sanoa tai kysyä. Mielelläni kaikkiin kysymyksiin ne vastaan tai tulkaa nykäisemään hihasta. En ehkä osaa nyhtämättä tämän vuolaammin kertoa omasta työstä. Mä taidan pitää tämän kädessä. Kiitos kysymästä. Tosissaan ensin luen muutaman runon tästä Lempeistä tukaneista. Ensimmäinen runo on kirjan ensimmäinen runo ja jonkinlainen johdanto teemaan. Minä kerron sinut auki, mudasta nousevan kunnan. Esipuheenomaiset lapset kysyvät äitinsä nimeä. Mustavalkoinen lintu juo teetä puun kolosta. Suuri nokka resonoi vastakkaisessa sukupuolissa ja lajissa. Tahtoisit kulkea kadulla ilman alusvaatteita, mutta entä jos jäät auton alle? Sen tähden ennusta ja sano. Ne vähät, jotka ovat jääneet jäljelle, ryömivät esiin. Suuret pallottavat silmät elävät murtovesirannoilla ja mangrovemetsissä. Hiljainen on veden alle jäänyt kylätie, odotettavissa loppumattomia rämeikköjä, vesikäärmeitä ja malaria. Saat kutsuja puutarhajuhliin, mutta jäät kotiin. Kotiin on moni kuollut, vuoret lohduttavat, pudottavat tulen suloisuuden ja pyhien lukumäärä tulee täyteen. Tosiasiassa ne roikkuvat rinnoissasi kiinni, että saa vuosikausiin pukeuduttua. Linnun kiima silmissäsi ratkot sanaristikoita. Kalat kuin sydämet kirjainten päällä. Meitä pitää olla vähintään 3.
Seuraava runo kertoo soimisesta ja suosta. Huomasin, että kun olin tämän runon kirjoittanut, niin yhtäkkiä nuoret naiskirjailijat alkoivat kirjoittaa enemmänkin soista, mutta niinhän siinä aina käy, että jostain syystä sama aika, samanlaiset kokemukset, sukupolvikokemukset ennen kaikkea tuottavat samantyyppistä kirjallisuutta. Soiden, mätänevä tuoksu, kasviyhdyskunta, jonka jätöksistä muodostuu turve. Mitä kylmempää ja kosteampaa, sitä hitaampi hajoaminen, vajoaminen, ilo ja melankolia, tuulella jalat maassa, jalat 50 senttiä maan sisässä, impulssi, harkinta, voima ja vaikutusaika. Umpeen kasvaminen tulvamaa, maan kohoaminen kyynärpäiden varaan sängyssä. Otan vastaan 5% kaikesta, maapinta-alasta, sammal perusta pehmeä mätäs, pakart. Yhteistä on vain maaperän märkyys, korpi rämen neva, letto luhta lähteikkö, lähteäkkö, pois on kaiku, vaivero. Tupas villa, kämmikkä, rätvänä vilukko, rentukka, märkä, musta, tukka, kukka, soidin uhraaminen, rangaistus. Vähäisessä hapessa säilyneet ruumiit, kihokit. Lumisen maiseman soidin tanssi, Troja-labyrintin pohjakuvio. Pyhät riitit, hyppy, taivutetuin siivin, kumarrus, huuto. Rakastuneet levittelevät kyynärsulkiaan soiden. Kannan sinulle aamiaisen vuoteeseen ja keksin päivän uutiset. Olemme tehneet näin siitä asti, kun tornit kaatuivat. En voi ajatella valaita ahdistumatta, emme ajattele valaita. Levän tuoksu värjää seinät vihreiksi. En ole pessyt kylpyhuonetta sen jälkeen, kun laiva upposi. Olemme lakanneet viettämästä vuoden aikoja. Sipulikasvit kukkivat vuoden ympäri. Mantukimalainen, huhti yökkönen, tyttö perhonen, harvakasvuisten koivikkojen toukovalo, merilokki mustavaris, pulmonen. On varhaista ympäri vuoden vapautunut meri kaivertaa kiviin nimensä. Kannan sinulle aamiaisen vuoteeseen. Kuolinilmoitusten kasvot hymyilevät. Sinulle on alkanut kasvaa nokka. Hyväilen korvaasi hellästi ja toivon sinun olevan vesilintu. Taivas niin korkea, ei mahdu huoneeseen. Ajattelemme, että se on pitkä, punainen merenuni, siemeniä ja sormivärejä. Kannan aamiaisen vuoteeseen ja keksin päivän uutiset. Vesilasku kolahtaa postiluukusta ja jää kellumaan rantakaislikkoon. Eräänä päivänä törmäsin sydämeesi, joka otti aurinkoa saaren kallioisella rannalla. Kesät täällä ovat uppoa maisillaan, ajattelin, veneet lentävät, on tyhjää. Kuin luostarin puutarhassa kävelevä vanha mies, joka ei tahdo ottaa juoksuaskeleita, vaikka tuntee veden. Valuvan naisen sisältä kurkkaa 2-vuotias lapsi, sanoo, olen tehnyt pesän sinun sisäsi, enkä anna taivastani pois. Tänään teemana on neitsyys. Mykologi pitää pitkän puheenvuoron symbioosista. Tutkija lehteilee sydäntäsi kuin bibliofiiristä harvinaisuutta. Kalastaja kertoo säilyttävänsä merenneitoja takan päällä. Ne laulavat hänelle iltaisin ja ääni on kauan sitten hukkuneen äidin ääni. Siirryn tähän printtiversioon. Nämä ovat tosissaan Ilmajuuret kokoelmasta ja luen taas ensimmäiseksi kokoelman ensimmäisen runon, koska usein se nyt vain johdattaa paremmin päivän teemaan kuin monet esittelysanat. Tämä on erokirja ja rannoilla kipuava meri. Taistelu reviiristä ja ravinnosta. Haluta jotain ja olla haluamatta sen jälkeen. Tai omistaa joku virtaamalla yli. Lisääntyä myrskyjä ja piste.
sellainen kuolema, kun kaikesta tulee yksi valloittava hengitys. Päästää irti kuin lapsi kädestä luottaen, me näemme kaiken, suojelemme, eroamme helposti, eroamme vaikeasti, avautuen ja sulkeutuen, myrskylinnut, epälinnut. Kuuntele ja lähde, nopeasti kun rakkaus, rakkaus, mistä meidät tunnistaa laulusta tai muuttomatkasta, höyhenasuista tai roskista. Metsässä sinä löydät aina perille, hukut maan alla ja kohdevaloissa, magneettiset kiteet kudoksissa. Suunnistaminen iholla ja meren yllä tarvitsemme syyllisen niin kuin vetovoima tai painovoima. Paritella ja nukkua. Ilmassa kuten toiset linnut lentävät päin ikkunaa, mutta eivät eksy veden suunnasta. On sateen kirjoittama piha ja halu painavien asioiden alle. Olla kotoisin ja lentää. Ilmajuurissa on paljon sellaista metsän ja meren vuoropuhelua. Pitkään kuvittelin, että Helsingin muuttaessa en enää voisi olla pois meren ääneltä, mutta olen huomannut, että se ympäristö, mikä eniten tuolla selkärangan pohjukassa jossain elää, niin onkin metsä, ennen kaikkea kuusi metsä, kuusikko, kotikuusi, joku sellainen pyhä, vihreä havunneulasten tuoksu. Seuraava runo kertoo siitä. Maatuvista neulasista hapan maa, sammalten aika. Kun metsä muistaa sinut värjää niin kuin sade, punaiset reidet ja sulat, auringossa kukkinut. Takaisin maahan, levität jalat, hajoilet. Kuten terveessä metsässä jokainen kasvaa omalla käyrällään, hajoaa omassa rytmissään. Ilo ja suru, pureskella pihkaa, imeskellä ketunleipiä. Astua sisään havumajan tuoksuun. Minä olen sinun äitisi, syyllinen. Minä olen sinun äitisi, kirjoitan kämmenpesät ja pulleat, jalkapohjat, minä suutelen ja puren poikki jänteet. Idätän ja istutan sinut tukevasti maahan, mereen ja ilmaan. Minä opetan sinulle, miten pettyä. Kun soitat moottoritien huminasta, vitut sinkoilen, kun taivas lepattaa kylmänä, minä olen syyllinen, kun pussia ei kuulu. Olen väärässä kaikki vuodet, jotka sinä roikut minussa, olen sinun äitisi ja sinun sisarustesi äiti. Kaikki suuruuden hulluus rakastaa ja rakentaa. Tänään minä haluan sinut kesken, edes, takaisin, kohtuun, räjähtävät rajat. Syyllisyys on liima, on kaatopaikka ja kaakao, nännipihaa vartioiva kieli. Huutaa sinulle, joka et pyytänyt syntyä. Kirjoittaa kaulan siltojen solisluiden poikki, rakastan sinut. Loppuun asti olen sinun äitisi, tulvainen, haluinen. Joka vuosi aikaisemmin ja aikaisemmin sinä kulutat minut loppuun. Minä nousen rappusille kuin vesi ja huudan sinut syömään. Syvällä ruumiin pohjassa etsin sinua takaisin. Kukka-asetelmia hiekkalaatikkoon, unehtuneita muotteja, muotoja, mahtua. Rannoille kuolemaan ajautuneet vuodenajat. Kun äänekkäimmällä huutajalla ei ole suurin hätä. Kun kaikki, mikä ei ole lapsi, saa odottaa. Samanlaisena toistuvat asiat. Luottamus. Oksilla roikkuvat vastasyntyneet. Refleksit. Loputon keinuminen tuuleen nauraminen. Sinä olet. Sitä onnellisempi, mitä tylsempää vanhemmillasi on. Minä synnytän kuollakseni vähemmän. Olipa kerran ryövärin tyttäret ja sinivuokot, tikan poikaset, vanhat metsät, tuoksut, maatumisen liike, yhtyminen happeen, hidas, palaminen,
Maamassat, soraharjut, soidinmenot, kotikuusi ja vastustuskyky, nielutulehdukset, hiilinielut. Olipa kerran vesi. Omistaa vesi tai siemenen voima ottaa toista siementä kädestä. Tuntea kokonaista pientä, halua, suojella ja purra. Niska poikki, elämä. Lapsen nauru on, että sinä söisi poikasiasi. Paljastaa lapselle jään ja muiden hautojen laulu, sulamisen ja sulautumisen rytmi. Irti kasvaminen, anteeksi kasvaminen ja kutistuminen ja merenpaisumuskertomus, joka toistuu, toistuu nopeammin. Nopeammin kevät huutaa, ettei yksikään meistä hukkuisi yksin, että hukkuisimme yhdessä metsään. Ilmajuurissa on yksi osasto, joka kertoo valaista. Luen lopuksi pari valasrunoa. Kirjoittaessaan kiinnostanut hirveän paljon maanisäkkäiden ja merinisäkkäiden erot ja samankaltaisuudet. Ja olen leikkinyt ajatuksilla, kuinka elämänmuotomme hävittyään ja sukupuutosta selvittyään palaa mereen, kuten valaat ovat joskus palanneet. Valaathan ovat sukulaisia kavio, siis sorkkaeläimille, erityisesti virtahevoille. Tämmöistä leikkimielistä teoriaani puoltaa se, miten maanisäkkäät syntyvät pää edellä, koska meressä he etsivät hukkua ja merinisäkkäät syntyvät pyrstö edellä tästä mainitusta syystä. Olin muutama viikko sitten, kun viimeistelin kokoelmaani, taitaa sitä olla jo pari kuukautta, Hämeenkyrössä vanhempieni kotona, lasteni mummilassa, paossa perhettä, että sain keskittyä tähän kokoelman käsikirjoituksen kanssa nuhjaamiseen. Isäni kaatoi pihasta sellaisen kypsään keski-ikään ehtineen kuusi vanhuksen. Ja silloin mulle jotenkin heräsi hyvin vahva kokemus taas eräästä meren ja metsän samankaltaisuudesta, kun se kuusi hetken huojahteli maan tärähdyksen vaimennuttua ja tuntui haukkovan henkeä siinä kotirinteessä. Tämä kokemus vaikutti aika paljon tämän silloin viimeistelyssä olevan kokoelman mainittuun valasuno-osastoon. Hautuvan maan pysäyttäessä ajan Hautuvan maan pysäyttäessä ajan mietit, pitäisikö kukkivat puut rauhoittaa, pesivät linnut. Kaikki kantavat, kutevat, versovat, hautovat, imettävät, hilseilevät. Ehkä tämä ei ole kalansuomutauti, ehkä tämä on mereen uusiutuva nahka. Ihon kaipaus hengittää veden tuntu. Kuvittele, että kelluisit sulan kiven päällä. Sängyllä voi purjehtia kuin laiturilla. Jäälautat ja lumpeen lehdet. Monenko päivän ikäisenä ruumis kelluu ja vauva sukeltaa. Sellainen lapsi, joka halutessaan pidättää hengitystä, kunnes saa tahtonsa läpi kuusilla. Latva. Katso kaatuneen kuusen tuuheana kohoileva rinta. Haukkoa henkeä kuin suuri vihreä emovalas, joka asuu sinussa, kylmissä metsissä, hautuu maiden marjoissa, sateen paksussa hapessa. Valaan iloisuutta ilmentävä vesipatsas. Samalla safarilla lahtivalas, ryhävalas ja pyöriäinen. Ikävöidä maata kuin joki. Matkustaa kauas kuin appelsiini. Hedelmää rytmikkäästi puristain kypsää elämää tuoksuva suihku. Nielaista siemenet ja multaa päälle. Päättää, että et kirjoita hedelmien sisällä kasvavista peipoista, ajattaroista tai sammaleläimistä. Maailman katolla kertovat vedet. Siipien ja evien samankaltaisuus. Käsi, liike, kaikki se hyvä.
johon emme syyllistyneet. Merimassojen liike tuottaa puolet kaikesta hapesta. Valaiden liike. Parittelu kaukana päivän tasaajalla. Kipu, joka yhdistää, isäkäs kipu. Merivirrat kuin kantolihat. Siementen liike. Viimeinen runo. Kuin valas emo pinnan alle en tiennyt, missä uni loppuu ja metsästys alkaa alusta. Puroutua kuin meri. Sateen turvallinen ropina, kielmöivä tihku, alijäähtynyt jäätävä. Neulapisarat kasvoilla sinä haluat olla, kuuro, hiljaisuus. Sinun lastesi melu sinussa, sinun lastesi lasten melu. Kysymykset laulavat merilinnut. Olet kirjoittanut sen niiden muistiin. Olet unohtanut ja muistanut ja kaikki ensimmäiset kerrat. Sait rinnallesi sen, joka oksensi lapsivettä ensimmäisen yön. Toisena päivänä sinä kuuntelit pienen luumun kokoisen sydämen laukkaa. Pientä verivoimalaa, meren pulssia. Rauha valaan sydämessä lyödä 4 kertaa minuutissa. Kolmantena päivänä sinä hengitit.